patsaan tuolla. And to Philip Melanchthon over there. Ja Philip Melanchthonin tuolla puolella. I am awed. Minä olen aivan hämmentynyt. Who am I to stand here? Kukas minä olen tässä seisomaan? We should ask Luther to come down. Meidän pitäisi pyytää Lutteria tulemaan alas. Or at least Melanchthon. Tai ainakin edes Melanchthonin. And come and teach us. Opettamaan meitä. But they're with the Lord now. Mutta he ovat jo Herran luona. And here we are alive in the 20th century. Ja täällä me elämme 20. vuosisadalla. We have a generation before us. Meillä on sukupolvi edessämme. We don't know if we live to the year 2000. Emme tiedä elämmekö vuoteen 2000. We don't know if the world will be around by then. Emmekä tiedä, onko maailma vielä silloin pystyssä. Some of us may be blown away before then. Jotkut meistä saattavat olla ilmaan lentäneitä siihen mennessä. But as long as we're alive, mutta niin kauan kuin me elämme, we have a tremendous opportunity. Meillä on valtava mahdollisuus. And a tremendous responsibility. Ja valtava vastuu. And so as we meet these 4 days, ja kun siis kokoonnumme näinä 4 päivänä, to talk about evangelism, puhumaan evankelioimisesta, to talk about counseling, ja sielunhoidosta. And reaching our generation. Ja meidän sukupolvemme saavuttamisesta. For the Lord Jesus Christ. Herralle Jeesukselle Kristukselle. I hope you can come every morning. Toivon, että voit tulla joka aamu. So that we can all work together. Jotta voimme kaikki tehdä työtä yhdessä. For the evangelization. Evankelioimiseksi. Of your wonderful country. Tässä suuremmoisessa maassanne. Every generation needs to hear the gospel again. Jokaisen sukupolven tarvitsee saada kuulla jälleen evankeliumi. God has no grandchildren. Jumalalla ei ole lasten lapsia. We can have good traditions. Meillä saattaa olla hyvät perinteet. But we must have the gospel. Mutta me tarvitsemme evankeliumin. Every generation. Jokainen sukupolvi. Must hear the gospel again. Tarvitsee saada uudelleen kuulla evankeliumin. As though it had never been preached before. Aivan niin kuin sitä ei olisi ennen saarnattukaan. And that is the challenge of the ja se on näiden 4 päivän haaste. If you brought your New Testament, jos toit Uuden testamenttisi, would you turn to John chapter 14, avaitko Johanneksen evankeliumin 14. Verses 12 to 15. Jakeesta 12-15. And my brother Oki is gonna, not Oki, excuse me, is going to read the passage. Ja veljeni tulee lukemaan tämän sanan kohdan. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne ovat hän on tekevä, sillä minä menen isän tykö. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, että isä kirkastettaisiin pojassa. Jos te anotte minulta jotakin minun nimessäni, niin minä sen teen. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Now this is a tremendous promise from the Lord Jesus Christ. Tämä on valtava lupaus Herralta Jeesukselta. The first point he brings out is this. Ensimmäinen kohta, minkä hän tuo esiin, on tämä. In verse 12. Jakeessa 12. I have entitled it. Minä olen otsikoinut sen. Dream great dreams. Unelmoi suuria unelmia. And plan great plans. Ja suunnittele suuria suunnitelmia. Because I'm going to the Father. Koska minä menen isän tykö. Secondly, verses 13 and 14. Toiseksi jakeet 13 ja 14. The Lord says, pray great prayer. Herra sanoo, rukoilkaa suuria rukouksia. And then verse 15. Ja jakeessa 15. The Lord says, Herra sanoo, obey my great commandments. Tottele minun suuria käskyjäni. 3 things. 3 asiaa. And you know, my brothers and sisters, ja tiedäthän, veljeni ja sisareni, as we face the challenge of evangelism, kun me kohtaamme evankelioimisen haasteen, this passage is fabulous. Tämä sanan kohta on aivan satumainen. Filled with the promises of Jesus Christ. Se on täynnä Jeesuksen lupausta. You know, one of the dangers in this generation, eräs vaara tälle sukupolvelle, is that the world sets the agenda for the church. On siinä, että maailma asettaa aivan kuin ohjelman seurakunnalle. We mustn't allow that. Me emme saa sallia. The apostle says in Romans 12. Apostoli sanoo roomalaiskirjeen 12. Do not be conformed to this world. Älkää mukautuko tähän maailmaan. One translation puts it. Eräs käännös sanoo sen näin. Don't let the world. Älkää salliko maailman. Squeeze you into its mold. Puristaa teitä omaan muottiinsa. The world would love to tell the church. Maailma haluaisi kertoa seurakunnalle. What we are supposed to do. Mitä meidän pitäisi tehdä. But as a matter of fact. Mutta tosiasiassa. It is
the church. Seurakunta on se, who should set the agenda, jonka pitäisi asettaa ohjelmaa and tell the world, ja sanoa koko maailmalle. This is what God has told us to do. Näin Jumala on käskenyt meidän tehdä. You may have your priorities. Sinulla voi olla ensisijaiset asiasi. But we have God's priorities. Mutta meillä on Jumalan antamat ensisijaisuudet. And God says in this morning, ja Jumala sanoo tänä aamuna. Jesus says, Jeesus sanoo. I want you to dream great dreams. Haluan, että sinä unelmoit suuria unelmoita, unelmia. Haluan, että suunnittelet suuria suunnitelmia. Huomasitko, mitä sanottiin? It says, truly, truly I say to you. Totisesti, totisesti minä sanon teille. The Lord is very emphatic. Herra on hyvin painokas sanoissaan. He affirms it. Hän vahvistaa sen. He repeats it. Hän toistaa sen. He puts his whole authority behind Hän panee koko auktoriteettinsa sen taakse. And he begins by saying, ja hän alkaa sanoen, he who believes in me will do the works that I do. Joka uskoo minuun, myös hän tekee niitä tekoja, joita minä teen. But you know in the Greek, mutta tiedäthän kreikan kielessä, this word should have been translated, tämä sana olisi pitänyt kääntää continuous tense, jatkuvassa sanamuodossa. He who continues to believe in me, hän, joka jatkuvasti uskoo minuun, the works that I do, niitä tekoja, joita minä teen, he also shall do, niitä tekoja hän myöskin tekee. Isn't that a fantastic promise? Eikö tämä ole aivan fantastinen lupaus? The Lord Jesus Christ, Herra Jeesus Kristus, says to you and to me, sanoo sinulle ja minulle, who love him, jotka rakastamme häntä, jotka tahdomme palvella häntä. If you continue to believe in me, jos sinä jatkat uskossa minuun, you can do the same works that I do. Sinä voit tehdä samoja tekoja kuin minä. That is a tremendous promise. Tämä on valtava lupaus. But look at the next phrase. Mutta katsopa seuraavaa sanaa. He goes even further. Hän menee vielä pitemmälle. And he says, greater works than these will he do. Ja suurempia kuin ne ovat hän on tekevä. When I read it the first time, kun minä sen ensi kerran luin, when I was a teenager, kun olin teini-ikäinen, I couldn't believe. Minä en sitä oikein uskonut. I looked up all the translations, minä tarkistin kaikki käännökset, to see if there was a mistake, nähdäkseni oliko siinä virhe. The Lord says, greater works than these you shall do. Herra sanoo, suurempia tekoja kuin nämä vielä he tekevät. Greater works than the Lord Jesus? Vielä suurempia tekoja kuin Herra Jeesus. How can this be? Kuinka tämä voi olla? Well, I think it's speaking to the whole church. Usko, että se puhuu koko seurakunnasta. You know, humanly speaking, inhimillisesti katsoen, when the Lord Jesus was on earth, kun Herra Jeesus oli maan he was päällä, just one man. Hän oli vain yksi ihminen. Certainly a divine man, todellakin jumalallinen ihminen, but only one man. Mutta vain yksi. But look at the church today. Mutta katsoppa seurakuntaa tänään. We are all over the world, meitä on kaikkialla maailmassa, despite political oppression, huolimatta poliittisesta sorrosta, despite poverty, huolimatta köyhyydestä, despite war, huolimatta sodasta, despite persecution, ja huolimatta vainosta. There's a church. Kaikkialla maailmassa on seurakunta. And though we don't understand the language, ja vaikka emme monta kertaa ymmärrä toistemme kieltä, how we do love one another, niin miten toisiamme rakastammekaan. And we are part of the body of Christ. Ja olemme osa Kristuksen ruumista. And I look at you, my brothers and sisters. Katson teitä, veljet ja sisaret. And being a Latin American, ja olen latinalaisesta Amerikasta. I'd like to come and give you a hug. Minä haluaisin tulla ja rutistaa teitä. I know you Finnish don't hug each other. Tiedän, että te suomalaiset ette sillä tavalla syleile. We Latins do. Me latinalaiset we teemme niin. This, you know. Me paljon tartumme toisimme näin. The Swedes are very cool. Ruotsalaiset ovat hyvin viileitä and myös. The Norwegians are cool. Ja samaten norjalaiset. And the Finnish are cool too. Ja suomalaiset ovat viileitä tyyppejä. But in the heart there's a lot of love. Mutta sydämessä on paljon rakkautta. And I look at my brothers and sisters. Kun minä katson veljiäni ja sisariani, and I get so excited, minä oikein innostun, that we belong to Christ, että me todella kuulumme Kristukselle. And the Lord says to all of us, ja Herra sanoo meille kaikille. You can do greater works than I do. Te voitte tehdä suurempia kuin minä teen. See, how can it be, Lord? Sanot, Herra, miten se voi tapahtua? He says in verse 12. Hän sanoo jakeessa 12. Because I go to the Father. Sillä minä menen isän tyköön. You say, but what do you mean you go to the Father? Sanot, mitä tarkoitat mennä isän tyköön? Well, what I mean, says the Lord. Mitä tarkoitan, sanoo Herra? When I go to the Father, kun menen isän luo, I'll send you the Holy Spirit. Minä lähetän teille Pyhän Hengen. You see, the Holy Spirit is God. Katsokaa, Pyhä Henki on Jumala. And all of us have the Holy Spirit. Ja kaikilla meillä on Pyhä Henki. And therefore the power of God. Sen tähden meillä on Jumalan voima. It's upon us. Se on meidän yllämme. My brothers and sisters. Veljeni ja sisarini. So often. Niin usein. We don't allow the power of God to show itself in our life. Me emme anna Jumalan voiman näyttää itseänsä elämässään, elämässämme. What does the Lord say to the church in Finland today? Mitä siis Herra sanoo Jumalan seurakunnalle Suomessa tänään? He says, dream great dreams. Hän sanoo, unelmoikaa suuria.
suuria unelmia. He says, plan, great plan. Suunnitelkaa suuria suunnitelmia. Because I'm going to the Father. Koska minä menen isän tyköön. So, this is the challenge first this morning. Tämä on siis haaste ensiksikin tänä aamuna. Not only you young men. Ei vain sinulle nuori mies. Not only you young women. Tai nuori nainen. But even you who are older this morning. Vaan sinullekin, joka olet jo varttuneempi iältäsi. Age doesn't count. Ikä ei ratkaise. In the kingdom of God. Jumalan valtakunnassa. In fact, age has its advantages. Tosiasiassa iällä on omat etunsa. Because the more you walk with God. Sillä mitä enemmän vaellat Jumalan kanssa. The more holy you are. Ja sen pyhempi olet. The more power from God. Sen enemmän voimaa koet Jumalalta. The young people need the older people. Nuoret tarvitsevat vanhempia. And the old ones need the young. Ja vanhemmat tarvitsevat nuoria. But the Lord says, dream. Great dream. Mutta Herra sanoo, unelmoi suuria unelmia. When I was about 19, kun minä olin suunnilleen 19, the Lord began to lay dreams on my heart. Herra alkoi laskea näitä unelmia minun sydämelleni. And you know, by the way, there's a beautiful verse in the book of Acts. Muuten apostolien teoissa on hyvin kaunis jae. When the Holy Spirit came down. Kun Pyhä Henki tuli alas. You remember Saint Peter said the following words. Muistat, miten Pietari sanoi nämä seuraavat sanat. It says, your young men shall see visions. Teidän nuorukaisenne näkevät näkyjä. And your old men shall dream dreams. Ja vanhuksenne unia uneksuvat. So you see, old men. Näet siis vanhukset. You can dream dreams too. Te voitte myöskin unelmoida. It isn't just for the young fellows to dream dreams. Ei se ole vain nuorten asia unelmoida unia. That's right. That's aivan right. Niin. Yes. That's right. Aivan niin. Yes. The old men can dream dreams too. Myöskin vanhukset voivat näitä uneksua. So many times we think. Niin monta kertaa me ajattelemme. That only the young fellows dream dreams. Että vain nuoret unelmoivat. That's in the world. Maailmassa. In the church. Seurakunnassa. Old and young can dream dreams for God. Siellä kaikki nuoret ja vanhat voivat omistaa näitä unelmia Jumalassa. I challenge you to dream dreams for Finland. Ja minä haastan sinut näkemään näitä unia Suomesta. To see a nationwide revival. Näkemään maanlaajuisen herätyksen. To take the initiative. Käymään aloitteeseen. To take Finland for Christ once again. Ottamaan Suomen jälleen Kristukselle. To not sit back comfortably. Ei vain istumaan siellä jossakin mukavasti. Because everybody says they're Protestants. Koska kaikki sanovat olevansa protestantteja. Let's face it, in Helsinki. Kohdatkaamme tämän Helsingissä. The bishop told me. Piispa sanoi minulle. That only 1% of the population. Että vain noin 1% kansasta. Goes to church on Sunday morning. Käy sunnuntaisin kirkossa. Ah, somebody could say. Joku voisi sanoa. Going to church doesn't make you a Christian. Eihän kirkossa käyminen tee kristityksi. That's true. Se on totta. But a Christian wants to go to church. Mutta kristitty toki haluaa käydä kirkossa. It's phony Christianity. Se on outoa kristillisyyttä. That says I'm a Christian. Joka sanoo, minä olen kristitty. But I don't go to church. Mutta en kyllä käy kirkossa. Something is wrong. Jotain on viassa. It's disobedience. Se on tottelemattomuutta. The Bible says don't forsake the assembling of yourselves. Raamattu sanoo, älkää hyljätkö omaa kokoontumistanne. We have to provoke one another to love and good work. Meidän tulee kehoittaa toinen toisiamme rakkauteen ja hyviin tekoihin. So 95% of the Finnish people. Näin 95% suomalaisista. May say they're Christian. Voi sanoa olevansa kristittyjä. But they're not living it out. Mutta eivät elä sitä. Let's not fool ourselves. Älkäämme pettäkö itseämme. We must go and evangelize again. Meidän tulee käydä jälleen evankelioimaan. Yeah, and do it now. Tehdä se nyt. You have freedom. Teillä on vapaus. Yes, people will make fun of you. Kyllä, ihmiset saattavat pilkata. But we expect that. Mutta me olemme siihen varautuneet. Actually, it can be quite exciting, you know. Oikeastaan se voi olla aika jännittävää. When people make fun of you, kun ihmiset sinua pilkkaavat, the adrenaline begins to pump away. Silloin adrenaliini alkaa pumpata veressäsi. The heart begins to pump. Sydän käy kiihkeämmin. The mind gets sharp. Ja mieli tulee terävämmäksi. It's exciting. Se on jännittävää. As long as they don't shoot you. Niin kauan kuin eivät ammu sinua. That's not too exciting. Se ei ole kovin jännittävää. But arguing is good. Mutta väittelykin on hyvää. Arguing about Christ. Väitellä Kristuksesta. Arguing about the Lord. Ja Herrasta. Dream great dream. Unelmoi suuria unia. You know, when we started out in Latin America. Kun me aloitimme latinalaisessa Amerikassa. There was a lot of persecution. Siellä oli paljon vainoa. And I don't mean intellectual persecution. Enkä tarkoita vain älyllistä vainoa. We had that. Meillä oli sitäkin. It was physical persecution. Se oli fyysistä vainoa. They would stone you. Meitä kivitettiin. They would chase you. Ja kuritettiin. They tried to burn down the tents. Yrittivät polttaa telttamme. They gave you trouble in the schools. Ja koulussa oli vaikeuksia. It was hard. Se oli kovaa. But we began to dream in the presence of God. Mutta me aloimme nähdä näitä unia Jumalan edessä. And one of the dreams in my heart. Ja eräs unelma minun sydämelläni. Was to evangelize millions of people. Oli evankelioida miljoonia ihmisiä.
uutisia. In those days in South America, noina päivinä Etelä-Amerikassa we couldn't use the radio, the newspaper. Emme voineet käyttää radiota tai sanomalehtiä. There was oppression. Me olimme sorretussa asemassa. We asked God to open the doors. Me pyysimme, että Jumala avaisi ovet. We wanted to evangelize millions and millions and millions of people. Haluaisimme miljoonia ja miljoonia, taas miljoonia evankelioida. It seemed impossible. Se näytti mahdottomalta. Humanly speaking, it couldn't be done. Inhimillisesti katsoen se ei käynyt päinsä. The governments were against us. Hallitukset olivat meitä vastaan. The local religion was against us. Paikallinen uskonto vastusti meitä. People were against us. Ihmiset olivat vastaan. And the Christians were in little groups. Ja kristityt olivat pikkuryhmissä. Little churches. Pikkuseurakunnissa. Little chapels. Pikkukappeleissa. Some of the chapels were half the size of this place alone. Jotkut kappeleista olivat vain puolet tämän tilan koosta. And we had a dream. Ja meillä oli unelma. Lord, the whole nation has got to hear the voice of God. Herra, koko kansakunnan on kuultava Jumalan sana. And then we began to dream further. Sitten aloimme nähdä suurempia unelmia. We want all of Latin America to hear the voice of God. Haluamme, että koko latinalainen Amerikka kuulee Jumalan äänen. That's 21 countries. Ja se merkitsee 21 maata. Because Latin America is not one country. Sillä ei latinalainen Amerikka ole yksi maa. It's 21 countries. Vaan 21 maata. 250 million people. 250 miljoonaa ihmistä. And we began to dream before the Lord. Aloimme nähdä näitä unelmia Herran edessä. I had a little notebook. Minulla oli pieni muistikirja. And I began to fill it with ideas and dreams. Aloin täyttää sitä ajatuksilla ja unelmilla. How to touch it for Christ. Miten koskettaa näitä kansoja Kristuksen and, puolesta. And as the Lord laid it on my heart, ja kun Herra laski asioita sydämelleni, I began to put dates. Aloin asettaa päivän määriä. We want to touch every capital city. Haluamme koskettaa jokaista pääkaupunkia. This city by this year. Tuo kaupunki tuona vuonna. By 1980, every country. Ja vuoteen 80 mennessä kaikki maat. We want to use the radio. Haluamme käyttää radiota. It seemed impossible. Se näytti mahdottomalta. We want to use television. Haluamme käyttää televisiota. It was mostly impossible. Se oli enimmäkseen mahdotonta. We wanted to take big football fields. Halusimme käyttää suuria jalkapallostadioneita. And bull rings. Ja näitä härkästaisteluareenoja. And use the newspaper. Ja käyttää myöskin sanomalehtiä. All of it seemed impossible. Kaikki se näytti mahdottomalta. We wanted to put Christian books. Halusimme käyttää kristillistä kirjallisuutta. In airports and supermarkets. Supermarketeissa ja lentokentillä. Ja all of it seemed quite impossible. Kaikki se näytti mahdottomalta. But the Lord laid it on our hearts. Mutta Herra pani sen sydämiimme. And so we dreamt big dreams for God. Ja niin meillä oli suuria unelmia Jumalan puolesta. And I want to ask you this morning. Ja haluan kysyä sinulta tänä aamuna. Both ministers and lay people. Sekä sanajulistajilta että niin sanotulta maallikoilta. Both men and women. Miehiltä ja naisilta. Young and old. Nuorilta ja vanhoilta. Are you dreaming big dreams for God? Unelmoitko sinä suuria asioita Jumalalle? The Lord says, dream big dreams. Herra sanoo, unelmoi suuria unia. He says, the works that I can do, you can do also. Ne teot mitä minä teen, niitä sinäkin voit tehdä. You can even do greater works than these. Voitte tehdä jopa suurempia kuin nämä. You say it's impossible. Sanot, se on mahdotonta. The Lord says no. Herra sanoo, ei. It's possible. Se on mahdollista. Because I'm going to the Father. Sillä minä menen isän tyköön. And I'll send you the Holy Spirit. Ja minä lähetän teille pyhän hengen. All my resources are your resources. Kaikki minun voimavarani ovat sinun käytössäsi. All my power is your power. Kaikki minun voimani on sinun voimaasi. All my authority is your authority. Kaikki minun arvovaltani on sinun arvovaltasi. I am your source. Minä olen sinun lähteesi. I am your power. Minä olen sinun voimasi. So the Lord says, dream big dreams. Herra sanoo, unelmoi suuria unelmia. Plan great plans. Suunnittele suuria suunnitelmia. As we start this seminar, kun me aloitamme tätä seminaariamme, I want to challenge you, my brothers and sisters, minä haluan antaa haasteen teille, veljet ja sisaret, to spend time alone with God. Että vietät aikaa yksin Jumalan edessä. Maybe even today. Ehkäpä jo tänään. Take your Bible. Otat raamattusi. Get yourself a loose leaf notebook. Otat itsellesi tuommoisen irtolehtisen muistikirjan. Lock the door behind you. Lukitset oven. Get on your knees. Sitten käyt polvillesi. And say, Lord, speak to my soul. Ja sanot, Herra, puhu sielulleni. What do you want me to do? Mitä tahdot minun tekevän? I don't know how many years I've got ahead of me. En tiedä, kuinka monta vuotta minulla on vielä jäljellä. If you give me 10 years of life, jos annat 10 vuotta elämää, how shall I spend them? Miten minun pitäisi käyttää? Speak to me, Lord. Puhu minulle, Herra. And begin to write down whatever comes to your mind. Ja ala kirjoittaa muistiin kaikkea, mitä mieleesi tulee. Lay it before the Lord. Ja laske se Herran eteen. And dream big dreams. Ja unelmoi suuria unia. For Finland. Suomesta. For Europe.
Euroopasta, for the world. Maailmasta. You know, when the Lord Jesus was about to go back home to heaven. Kun Herra Jeesus oli valmiina lähtemään kotiin taivaaseen. He said, go into all the world. Hän sanoi, menkää kaikkeen maailmaan. Make disciples of all nations. Ja tehkää opetuslapsiksi kaikkia kansoja. That's a big dream. Se on suuri unelma. But it's possible. Mutta se on mahdollista. Each one of us can only do one thing at a time. Jokainen meistä voi tehdä vain yhden asian kerrallaan. But you know, you can just sit there all your life. Mutta sinä voit myöskin istua siinä koko ikäsi. And just spend your life doing nothing in particular. Ja käyttää koko elämäsi tekemättä mitään erityistä. How are you going to look back on your life when you're ready to die? Miten sitten aiot katsoa taaksepäin elämääsi, kun olet valmiina kuolemaan? How awful it would be. Miten surkeata se olisi. To get to old age. Tulla vanhaan ikään. And to look back on your life. Katsoa takaisin elämäänsä. And say to yourself, ja sanoa itsellesi. I did nothing significant. Minä en tehnyt mitään merkittävää. My life was a waste of time. Minun elämäni oli hukkaan haaskattua aikaa. I ate and I drank and I had my vacations. Minä söin ja join ja pidin lomaa. I went to church and I went home. Kävin kirkossa ja menin kotiin. But as I look back, mutta kun katson taaksepäin, I'm leaving almost nothing behind. En jätä oikeastaan mitään jälkeeni. What an awful thought that is. Miten kauhistuttava ajatus se on. But it's not necessary. Mutta se ei ole välttämättä niin. The Lord has come to us for the Holy Spirit. Herra on tullut meidän tykömme Pyhän Hengen voimassa. So begin to dream great dreams. Ala siis unelmoida suuria unia. In 1975. Ja vuonna 75. One of the greatest dreams of my heart came to pass. Eräs minun sydämeni suurista unelmista toteutui. As a team. Meidän tiiminämme. We have been dreaming. Me olemme unelmoineet. About evangelizing all 21 Spanish countries. Sitä, että olisimme evankelioida kaikki 21 espanjalaista maata. And we had a campaign in Managua, Nicaragua. Ja meillä oli kokoussarja Managuassa, Nicaraguassa. We called it Continente 75. Ja me nimittimme sitä Continente 75. Meaning all the Spanish continent. Se tarkoitti siis koko espanjalaista kontinenttia, eli mannerta. The campaign was in a stadium. Ja tämä kokoussarja oli stadionilla. But we had prayed to the Lord for one year. Olimme rukoilleet vuoden Herraan. That we'd be able to put a radio network. Että voisimme pystyttää tuollaisen radioverkoston. Touching almost everybody in the Spanish world. Joka koskettaisi suurin piirtein kaikkia tässä espanjalaisessa maailmassa. We had to raise money. Joudumme kokoamaan rahaa. We were just young missionaries. Olimme vain nuoria lähetystyöntekijöitä. We had no money. Ei meillä ollut rahaa. No businessmen helping us. Eikä liikemiehiä auttamassa. It was just us. Vain me. We had to send the signal to a satellite over Spain. Meidän piti lähettää siis merkki satelliitin kautta, joka on Espanjan kohdalla. They sent the signal to Ecuador. Ja sieltä sitten tämä signaali lähetettiin Ecuadoriin. And then from Ecuador it went to all the continents. Ja Ecuadorista sitten levisi yli koko mantereen. The radio stations picked it up. Radioasemat ottivat tämän vastaan. And transmitted it nationwide. Ja sillä tavalla se radioitiin kansakuntiin. In 21 countries. 21 maassa. And then we wanted to have television. Ja sitten me halusimme saada television käyttöön. So the last three nights of the campaign. Niin että viimeisenä kolmena iltana kampanjassamme. We prepared the films. Me valmistimme filmit. Went out to all the countries. Ja nämä lähetettiin kaikkiin maihin. Except Cuba. Paitsi Kuubaan. Because they don't allow it in public. Koska siellä sellaista ei sallita julkisesti. And it went out on television. Ja se meni myöskin televisioon. The experts tell us. Ja ekspertit kertovat. That in those three weeks. Noin kolmen viikon aikana. 100 million people. Noin 100 miljoonaa ihmistä. 100 million people heard the gospel of Jesus Christ. 100 miljoonaa ihmistä kuuli evankeliumin Jeesuksesta. Se näytti mahdottomalta. It was so exciting, though. Ja se oli kuitenkin niin jännittävää. And even today, 7 years later, ja tänäänkin 7 vuotta myöhemmin, you can travel all over Latin America. Voi matkustaa kaikkialla latinalaisessa Amerikassa. And we meet with people, ja me kohtaamme ihmisiä, who say, I came to Christ. Jotka sanovat, minä tulin Kristuksen tyköön. I was in Ecuador. Minä olin Ecuadorissa. One night I turned on the radio. Eräänä iltana avasin radion. I heard your voice. Kuulin äänesi. It was coming from Nicaragua. Se tuli Nicaraguasta. I was all alone. Minä olin aivan yksin. I got on my knees. Minä kävin polvilleni. I gave my life to Christ. Ja annoin elämäni Kristukselle. Government people heard the gospel. Hallituksen edustajat kuulivat evankeliumin. The wealthy people heard the gospel. Varakkaat kuulivat evankeliumin. The masses of the poor heard the gospel. Ja köyhät massat kuulivat evankeliumin. And you know, it seemed like a wild dream. Se näytti todella villiltä unelmalta. When we first dreamt about it. Kun me ensin sitä unelmoimme. My brothers and sisters. Veljet ja sisaret. The Lord loves to challenge us. Herra mielellään antaa meille haasteita. He says, dream big dreams. Hän sanoo, unelmoi suuria unelmia. Don't give me little
tiny dreams. Älä anna mulle pian vain semmoisia pieniä unia. Some people's greatest dreams are. Joidenkin ihmisten suurimmat unet ovat. They drive their car into Helsinki. He ajavat autonsa Helsinkiin. Oh Lord. Oi Herra, help me to find a parking space. Auta minua löytämään parkkeerauspaikka. That's the biggest prayer for the Se on day. Heidän suurin rukouksensa koko päivälle. Oh Lord, I want to buy some sausages. Oi Herra, haluaisin ostaa hiukan makkaraa. Help me to find the right sausages. Auta minua löytämään ne oikeat makkarat. Big dreams. Suuria unelmia. Oh, the Lord says, okay, you can have your parking space. Herra sanoo, että hyvä on, siinä on sulle parkkipaikka. I'll give you 10 parking spaces. Minä annan 10:nkin, jos tahdot. The Lord says, for goodness sakes. Herra sanoo, että hyvänen aika. Dreams are big dreams. Unelmoi suuria asioita. Not parking spaces and sausages. Ei tuollaisia parkkeerauspaikkoja ja makkaroita. Ask me for something that honors my name. Pyydä minulta jotain, mikä tuo kunniaa minun nimelleni. Now, don't misunderstand. Älä nyt väärin käsitä. The Lord cares for every detail of our Herra huolehtii toki kaikista elämämme yksityiskohdista. Hän tietää jokaisen hiuksen, joka putoaa päästämme. Mutta hän haluaa, että me unelmoimme suuria. Sitten toiseksi. You notice what the Lord says? Huomaat, mitä Herra sanoo. He says, don't just sit there dreaming and planning. Älä vain istu siinä unelmoiden ja suunnitellen. I remember one day. Minä muistan erään päivän. I was giving this message. Minä esitin tätä sanomaa. And I got so excited. Minä innostuin niin. That it was already time to stop. Että oli jo aika lopettaa. And I only finished with this first point. Ja olin päässyt vasta ensimmäisen kohdan loppuun. Dream big dreams and plan great plans. Unelmoi suuria asioita ja suunnittele suuria. And a lady was in the front row. Ja eräs nainen istui siellä eturivissä. She came to me very upset. Hän tuli minun tyköni hyvin poissa tolalta. And she said, Mr. Palau. Hän sanoi, Herra Palau. My, why did you say dream big dream? Miksi sanot, että unelmoikaa suuria? My husband looked at me. Minun mieheni katsoi minuun. He spends his life dreaming. Hän käyttää koko elämänsä unelmoiden. He never does anything else. Hän ei koskaan muuta teekään. He just sits there and dreams and dreams. Hän vain istuu ja unelmoi. So, I don't want to stop there this morning. En minä halua pysähtyä sen tähden siihen tänä aamuna. The Lord says, don't just sit there dreaming your dreams. Herra sanoo, älä vain istu siinä ainoastaan unelmoiden. He says, take the second step. Vaan ota toinen askel. Now you have to pray great prayer. Nyt sinun pitää rukoilla suuria rukouksia. He says, whatever you ask in my name, I will do it. Hän sanoo, mitä ikinä te pyydätte minun nimessäni, minä sen teen. This is a blank check. Tämä on avoin sekki. He says, whatever you ask in my name, I will do it. Mitä ikinä pyydätte minun nimessäni, minä teen sen. In other words, the Lord says, ask me, ask me. Toisin sanoen, Herra sanoo, pyydä minulta, pyydä. And you know, even as I'm talking to you, ja nytkin kun puhun sinulle, I feel rebuked myself. Minä tunnen olevani nuhdeltavana itse. Because I really believe this past. Koska minä todella uskon tähän sanaan. And yet I so seldom take advantage of. Ja kuitenkin niin harvoin käytän tätä hyväkseni. The Lord says, whatever you ask in my name, I will do it. Herra sanoo, mitä ikinä pyydät minun nimessäni, minä teen sen. So that the Father may be glorified in the Son. Niin että Isä tulisi kirkastetuksi in pojassa. In other words, every prayer. Toisin sanoen, jokainen rukous. That glorifies God. Joka kirkastaa Jumalaa. The Lord answers. Siihen Herra vastaa. You say to me, that's my problem, Luis. Sanot, siinä juuri ongelmani on, Louis. I've got big dreams. Minulla on suuria unelmia. But I don't dare pray about them. Mutta en uskalla rukoilla niitä. Because you say, I don't know if it'll glorify the Father. Sillä minä en tiedä, tuleeko siitä Isälle kunniaa. So I'd rather not pray. Mieluummin siis en rukoile. Because maybe my request. Sillä ehkäpä minun pyyntöni will not honor God. Ei kunnioitakaan Jumalaa. No, turn it around. Käännä se ympäri. You ask whatever you wish. Pyydä mitä ikinä tahdot. And if it glorifies the Father, ja jos se on Jumalalle kunniaksi, the Lord will answer. Niin Herra vastaa. You know, it's such a fantastic promise. Tämä on niin fantastinen lupaus. Whatever you ask in my name, I will do it. Mitä ikinä te pyydätte minun nimessäni, sen minä teen. And then the Lord says to himself, sitten Herra sanoo itse. They are not gonna believe me. He eivät kyllä usko minuun. Most of us do not really ask.
Ongelma on siinä, että useimmat meistä emme todella pyydä. We'll talk to other people about it. Me puhumme kyllä toisille siitä. We'll talk to our friends about it. Puhumme siitä ystäville. We'll even talk to our mother-in-law about it. Puhumme jopa anopille siitä. But we won't talk to the Lord about it. Mutta emme puhu siitä Herralle. We complain about it. Me valitamme siitä. We worry about it. Ja me murehdimme sitä. But we don't go to the Lord and just plain ask. Mutta me emme mene Herran tykö ja aivan yksinkertaisesti vain pyydä. You notice what he says? Huomaatko mitä hän sanoo? Whatever you ask in my name. Mitä ikinä te anotte minun nimessäni, minä teen sen. What's happened in our generation? Mitä on tapahtunut meidän sukupolvessamme? Is that we are such pseudo-intellectuals, all of us. Me olemme niin älyperäisiä kaikki. We think we are profoundly intellectual. Me ajattelemme olevamme niin syvästi älykkäitä. As a matter of fact, we are very superficial. Tosiasiassa olemme kovin pinnallisia. And so we say, well, God knows everything. Ja sanomme, Jumala tietää kaiken. He knows my needs. Hän tietää minun tarpeeni. Why do I have to bother telling him? Miksi pitäisi vaivautua puhumaan hänelle siitä? But the Lord wants us to ask him. Mutta Herra haluaa, että me pyydämme häneltä. He says, whatever you ask in my name. Mitä ikinä pyydätte minun nimessäni? I will do it. Minä teen sen. If it glorifies the Father. Jos se tulee isälle kunniaksi. I have a friend in Mexico. Minulla on ystävä Meksikossa. He's a Jewish person. Juutalainen. He's been converted to Christ. Hän on kääntynyt Kristuksen omaksi. He's a very successful businessman. Menestyvä liikemies. Really loves Jesus Christ. Todella rakastaa Jeesusta. He was introduced to me 12 years ago. 12 vuotta sitten hänet esiteltiin minulle. In Mexico City. Meksikon kaupungissa. And we had tea in a coffee shop. Meillä oli siellä teetä ja kahvia. And he said to me, ja hän sanoi, I like what you do. Hän sanoi, minä pidän siitä, mitä teet. Whenever you have television in the Spanish world, aina kun olet televisiossa espanjalaisessa maailmassa, let me know. Salli minun tietää. I want to pay for one night of television. Minä haluan maksaa yhden televisiointi-illan. In Latin America it's commercial. Latinalaisessa Amerikassa se on kaikki kaupallista. You gotta buy the time. Aika täytyy ostaa. So he said, if my business is going well, sanoimme, he said, if my business, yeah. Hän sanoi, jos minun liikkeeni menestyy nyt, I'll pay for one night. Niin minä maksan yhden illan. If it's going good, jos menee oikein hyvin, pay for two nights. Minä maksan kaksi iltaa. If the Lord has really blessed me, I'll pay for three nights. Jos Herra on minua todella siunannut, minä maksan kolme iltaa. If things are going really well, jos asiat menevät oikein hyvin, I'll pay for the whole week. Minä maksan koko viikon. Just call me up. Soita vain minulle. I'll even pay for the phone call. Minä maksan myöskin puhelinkulut. And let me know what you need. Salli minun tietää vain, mitä tarvitset. And I'll send you a check. Ja minä lähetän shekin. Well, isn't that exciting? Eikö tämä ole innostavaa? I mean, who doesn't want that kind of an offer? Kuka ei haluaisi ottaa vastaan tuollaista tarjousta? But you know, it's the strange. Mutta se on mitä oudoin asia. I find it so hard. Minä koen sen niin vaikeaksi. Even though he's a real friend of mine. Vaikka hän on todellinen ystäväni. He's my same age. Samanikäinen. We're real friends. Olemme todella ystäviä. But it's so hard to pick up the telephone. Mutta on niin vaikea tarttua puhelimeen. Even though he's got the money and I know it. Vaikka hänellä on raha ja tiedän sen. And say hello, Ed. Sanoa hei Ed. How's things going at home? Mitenkäs kotona asiat sujuu? This is Luis. Täällä on Luis. I'm in Peru. Olen Perussa. We're going to have some television. Ja meillä tulee olemaan tällä televisio-ohjelmia. How's it going in Mexico? Mitenkäs Meksikossa menee? And he always says, what do you want? Ja hän sanoo, mitä sinä tahdot? I said, I need some money. Vähän rahaa. Why didn't you tell me? Miksi et sano minulle? But you know, it's so hard to call him up. On niin vaikea soittaa hänelle. I know he means it. Tiedän, että hän tarkoittaa täyttä totta. I know he's got it. Ja tiedän, että hänellä on siihen varat. If he doesn't give it to me, he'll give it to somebody else. Jos hän ei anna sitä minulle, hän antaa jollekulle toiselle. You would think I'd be knocking on his door every Saturday. Ja voisi ajatella, että minä joka lauantai kolkutan hänen ovelleen. But I'm not. Mutta en tee niin. I'm a little embarrassed. Olen hiukan hämmentynyt. Most of the time he has to call me up. Useimmiten hänen pitää soittaa minulle. And suddenly I pick up the phone. Ja yhtäkkiä sitten otan puhelimen. And he says, this is Ed. Hän sanoo, täällä on Ed. You haven't called me lately. Et ole soitellut hiljakkoin. Don't you need any money? Etkö tarvitse rahaa? Yes. Kyllä. Why don't you call me? Miksi et soita? It's difficult to call up. On vaikea soitella. And you know, we are so silly, aren't we? Me olemme näin tyhmiä, eikö niin? That's the way we are with the Lord. Näin me käyttäydymme Herran edessä. The Lord says, ask me whatever you wish. Herra sanoo, pyydä mitä ikinä tahdot. But we can't seem to get on our knees. Mutta näyttää siltä, että me emme kykene käymään polvillemme. And say, Lord, I need 10,000. Ja sanoa, Herra, minä tarvitsen 10,000. Lord, I want to evangelize Tampere. Minä haluan evankelioida Tampereen. I want everybody in Tampere to hear the gospel this haluan, year. Että kaikki Tampereella tänä vuonna kuulevat evankeliumin. We say, oh no, that's pride. Me sanomme, ei, se on ylpeyttä. You got a big head. On liian suuri pää. What's my mother-in-law going to say? Mitäs anoppikin sanoo? Yeah.
We worry. Me murehdimme. Instead of bringing it to the Lord. Sen sijaan, että veisimme sen Herralle. I'm saying, Lord, I want to evangelize Tampere this year. Herra, minä haluan tänä vuonna evankelioida koko Tampereen. We just somehow we're afraid. Jollakin tavalla pelkäämme. I learned to pray. Minä opin rukoilemaan. With the help of a few of my friends. Muutamien ystävieni avulla. There was a missionary by the name of Keith Benson. Oli eräs lähetyssaarnaaja nimeltä Keith Benson. And when I was about 20. Ja kun minä olin noin 20. He said to me, I want to meet with you every Wednesday. Hän sanoi minulle, että tahdon tavata sinut joka keskiviikko. After work. Työn jälkeen. So I went to his office. Menin hänen toimistoonsa. And he had two chairs. Eli kaksi tuolia. And we got on our knees. Me polvistumme niiden ääreen. And I've never prayed with a man like this man. Enkä ole koskaan rukoillut tämän kaltaisen miehen kanssa. He could pray like no man I ever met. Hän osasi rukoilla niin kuin ei kukaan tuntemani. He began to pray for me. Hän alkoi rukoilla minun puolestani. My mother and my sisters. Äitini ja sissarieni puolesta. Began to pray for our church. Alkoi rukoilla seurakuntamme puolesta. For the elders and the ministers. Vanhimpien ja sananjulistajien. And he prayed one by one by name. Ja jokaisen puolesta nimeltä mainiten hän rukoili. I didn't even know he knew the name of the elders of my church. Minä en tullut edes selville siitä, että hän tunsi seurakuntani vanhimmat nimeltä. Because he belonged to another church. Sillä hän kuului kokonaan toiseen seurakuntaan. And then I started to pray. Sitten minä aloin rukoilla. And I was so excited to pray with this man. Ja olin niin innostunut rukoilemaan tämän miehen kanssa. He said, next Wednesday let's get together again. Hän sanoi, ensi keskiviikkona sitten jatketaan. And in front of the two chairs against the wall. Ja noiden kahden tuolin ääressä seinän vieressä. He had a map of the city of Cordova where we were living. Siellä oli kaupungin kartta meidän edessämme Cordovasta, jossa me asuimme. And there were some colored spots on the map. Sitten oli värillisiä kohtia siinä kartassa. Each color was a different denomination. Jokainen väri edusti eri kirkkokuntaa. And he began to pray church by church. Ja hän alkoi rukoilla kirkkokunnan puolesta toisensa jälkeen. Until then I used to pray for 10 minutes. Kunnes siihen mennessä minä olin rukoillut 10 minuuttia. Keith Benson used to pray for 2 hours. Hän oli tottunut rukoilemaan 2 tuntia. And he would get up and point with his finger to one church. Ja hän nousi siinä ja osoitti sormellaan yhtä kirkkokuntaa. On the map. Sinä kartalla. And he would say, oh Lord, bless this Baptist church. Ja hän sanoi, Herra, siunaa tuota baptistikirkkoa. Lord, I don't remember the minister's name. En minä muista sen saarnamiehen nimeä. But I pray that you bless him. Mutta rukoilen, että siunaat häntä. I pray for all the neighborhood around the church. Rukoilen koko naapuriston puolesta kirkon ympärillä. And he would pray and pray for that church. Ja hän rukoili ja rukoili tuon työn puolesta. And the first time I was with him. Ja ensimmäisen kerran, kun olin hänen kanssaan. When we said amen. Kun sanoimme amen. I thought that's it. Ajattelin siinä, että nyt se loppui. No, it wasn't over. Ei suinkaan. Then he went to the next church. Hän otti seuraavan kirkon. Oh Lord, I pray for this Methodist church. Minä rukoilen tämän metodistikirkon puolesta. I don't know if he preaches the gospel. En minä tiedä saarnaa, kun hän siellä evankeliumia. Oh Lord, bless this Methodist. Mutta siunaa tätä metodistipastoria. And then he go to the Pentecostal. Sitten hän meni helluntaiseurakunnan kohdalle. And the Lutheran. Ja luterilaisen. And the Plymouth Brethren. Ja Plymouth-veljien kohdalle. Everybody. Jokaisen. I had never prayed this way before. En ollut koskaan ennen elämässäni näin rukoillut. After about 2 hours. Noin 2 tunnin kuluttua. We prayed for all the churches in the map. Olimme rukoilleet kaikkien kartalla olevien kirkkojen puolesta. 60 churches. 60 niitä oli. I felt like we'd taken a drive around the city of Cordova. Minusta tuntui, että olimme olleet kiertoajelulla ympäri Cordovaa. I almost felt like I'd seen them in my mind. Tuntui melkein, kun olisin mielessäni nähnyt nämä paikat. It was so exciting. Se oli todella innostavaa. To pray for all denominations. Rukoilla kaikkien kirkkokuntien puolesta. Not just for my own. Ei vain omani. But to care for all of them. Vaan huolehtia näistä kaikista. I have been brought up in a critical church. Minut oli kasvatettu tuollaisessa kriittisessä seurakunnassa. We used to criticize other denominations. Me arvostelimme muita kirkkoja. Keith Benson taught me to pray for. Mutta Keith Benson opetti minua rukoilemaan kaikkien puolesta. It opened up my heart. Se avasi sydämeni. The next day, Wednesday. Seuraavana keskiviikkona. He showed up with a map of the province. Hän näytti meille koko maakunnan karttaa. And first, before we began to pray, he said, Luis, how many towns and cities in this province? Ja sitten ennen kuin aloimme rukoilla, hän kysyi, kuule Luis, montako kaupunkia tässä koko alueessa on? I said, I never thought about it. Sanoin, en ole ajatellut sitä. Kuka sitä oikeastaan välittää? Who cares? Kuka välittää? He said, I care. Hän sanoi, minä välitän. God cares. Ja Jumala välittää. He said, there are 920 towns and cities. Tässä on 920 kaupunkia ja kylää. And then he said to me, how many of those 920 have a Bible preaching church. Ja kuinka monesta näistä löytyy raamattua julistava seurakunta?
Sanoin, en minä tiedä. He said, well, you should know. Sinun pitäisi. He said, I'll tell you. Minä sanon sinulle. 92. That means 899 villages and towns. Se merkitsee, että 899 kylää ja kaupunkia, that have no Bible preaching church. Joista puuttuu Raamattua julistava seurakunta. Now we're going to pray for the province. Nyt alamme rukoilla koko tämän maakunnan alueen puolesta. I thought, how long are we going to be here? Ajattelin, kuinka kauan meiltä oikein tässä meneekään. And he began from the south. Hän aloitti etelästä. I don't know why, but he always prayed from the south to the north. En tiedä, miksi hän alkoi aina etelästä ja rukoili pohjoiseen. And he'd point to one town. Ja hän osoitti yhtä kaupunkia. I said, oh Lord, bless this town. Herra, siunaa tätä kaupunkia. I've never been there, Lord. En ole koskaan käynyt siellä, Herra. I pray that you'd bless this town. Mutta rukoile, että siunaat sitä. Lord, send a missionary over there. Herra, lähetä sinne lähetyssaarnaaja. Oh God, I want you to plant a church. Pyydä, että sinne aloitat seurakunnan, Herra. And he would go town by town by town. Kaupunki kaupungilta hän jatkoi. And when he came to a town where he knew there was a church. Ja kun hän tuli kaupunkiin, missä tiesi löytyvän seurakunnan. And if he knew the missionary there. Jos hän tunsi siellä toimivan lähetyssaarnaajan. He would say, oh Lord, you know who lives there. Hän sanoi, Herra, sinä tiedät, kuka siellä asuu. My friend so and so. Minun ystäväni se ja se. Lord, bless his wife. Siunaa hänen vaimoaan. Bless his... Ja siunaa niin edelleen. All right. And well, as you can imagine, the next Wednesday he showed up with a map of Argentina. Voit kuvitella, seuraavana keskiviikkona meillä oli edessämme koko Argentiinan kartta. I thought, when are we going to finish praying? Ajattelin, milloin me saamme tämän rukouksen läpi. It was so exciting. Mutta se oli niin innostavaa. I have never prayed this way in my life. En ollut koskaan ennen elämässäni näin rukoillut. It wasn't just a quickie prayer. Se ollut vain nopea tuosta vain rukous. It was real intercession. Todellista esirukousta. And again he started from the south. Ja jälleen hän aloitti etelästä. 22 provinces in Argentina. 22 maakuntaa, provinssia siis, Argentiinassa. Hän aloitti etelästä. Province by province. Provinssi provinssilta. When he knew a pastor, kun hän tunsi pastorin, pray for him by name. Rukoili hänen puolestaan nimeltä. If he didn't know anybody in that province, jos hän ei tuntenut ketään nimeltä siinä provinssissa, he would tell the Lord about it. Hän puhui siitäkin Herralle. When he got tired of being on his knees, ja kun hän väsyi olemaan polvillaan, he would get up and walk around. Hän nousi seisomaan ja käveli edestakaisin. I'd never seen a person pray and walk around. En ole koskaan ennen ollut nähnyt ihmisen kävelevän ja rukoilevan. And he would walk and say to the Lord, you know. Hän käveli ja puhui Herralle. I was shocked. Minä aivan sain shokin. But I was excited. Mutta olin innostunut. And then the next Wednesday he comes with a map of South America. Ja seuraavana keskiviikkona hän toi Etelä-Amerikan kartan. And he prayed country by country by country. Rukoili maa maalta. And then he came with a map of the world one day. Ja sitten hän toi koko maailman kartan eräänä päivänä. And we prayed continent by continent. Ja me rukoilimme mantereen puolesta toisensa jälkeen. This was the most fantastic thing in my life. Tämä oli todella fantastinen kokemus elämässäni. I have been used to thinking of my little local church. Olin tottunut ajattelemaan vain omaa pientä paikallista seurakuntaani. My little Sunday school. Omaa pientä pyhäkouluani. My little class. Ja omaa pientä luokkaani. My family. Minun perheeni. And that was about it. Ja suurin piirtein siinä se oli. This absolutely exploded my mind. Tämä kerta kaikkiaan räjäytti minun mieleni. And my soul. Ja sieluni. And brothers and sisters. Ja veljet ja sisaret. The Lord says, dream big dreams. Herra sanoo, unelmoi suuria unia. But then he says also, don't just stay there with your dreams. Mutta hän sanoo, älä jää vain unelmoimaan. He says, secondly, begin to pray great prayers. Vaan toiseksi ala rukoilla suuria rukouksia. But that takes time. Se vaatii aikaa. It's good to pray when you're driving to work. On hyvä rukoilla, kun ajat työhön. Of course it's all right to pray when you're shaving. Ja tietysti sopii rukoilla, kun ajat partaasi. Sometimes it's the only time you can pray. Joskus se saattaa olla ainoa tilaisuus. But if you want God to use you in a big way. Mutta jos haluat, että Jumala käyttää sinua suuresti. You can't just have little quickie instant prayers. Ei sinulle sovi silloin tuollaiset instant rukoukset, hetkelliset. You've got to spend time with God. Sinun täytyy käyttää aikaa Jumalan seurassa. You've got to do business with God. Sinun täytyy tarkoittaa täyttä totta Jumalan kanssa. Ja sinun täytyy rukoilla suuria rukouksia. Not instant coffee prayers. Ei tuollaisia instant coffee rukouksia. Yeah, little quickies. Tuollaisia äkkiä sulavia. It's a deep work. Sen täytyy olla syvää työtä. But then the Lord finishes up. Mutta sitten Herra päättää. With a third point. Kolmannella kohdalla. He says, yes, dream big dreams. Hän sanoo, hyvä on näe suuria unia. Secondly, he says, pray great prayers. Toiseksi, rukoile suuria rukouksia. But even that isn't enough, says mutta sekään ei riitä, sanoo Herra. Verse 15, it says, jae 15 sanoo, if you love me, jos te rakastatte minua, you will keep my commands. Niin te pidätte minun käskyni. In other words, he says, obey my great commands.
command. Toisinoin hän sanoo, tottele minun suuria käskyjäni. There is a great temptation among us Christians. Meidän kristittyjen keskuudessa on suuri kiusaus. To be very contemplative. Että me olemme kovin mietiskeleviä. To spend a lot of time in thoughts. Että me paljon vain ajattelemme. To dream. Unelmoimme. And even to pray. Ja jopa rukoilemme. But the Lord says you must go a third step. Mutta Herra sanoo, sinun täytyy ottaa kolmas askel. And that is action. Ja se on toiminta. Obedience. Kuuliaisuus. He says, if you love me, hän sanoi, jos rakastat minua, you won't just sit there with your dreams. Et istu siinä vain unelmoiden. If you love me, jos rakastat minua, you will not only just pray great prayers. Et vain rukoile suuria asioita. He says, if you really love me, jos todella rakastat minua, you will obey. Niin myöskin tottelet minua. Obey my great command. Tottelet suuria käskyjäni. What are two or three of the great commands? Mitkä ovat kaksi tai kolme suurinta käskyä? One is the commandment to love. Yksi on käsky rakastaa. That is the great commandment. Bible calls. Se on Raamatun mukaan suurin käsky. Love one another as I have loved you. Rakastakaa toisenne niin kuin minä olen teitä rakastanut. We are brought up not to love. Meidät kasvatetaan rakkaudettomuuteen. We are brought up to love only our little group. Meidät on kasvatettu rakastamaan vain omia ryhmiämme. It's so easy to be brought up to only love those that think like you. On niin helppo rakastaa vain niitä, jotka ajattelevat samoin kuin sinä. But the Lord challenges us this morning. Mutta Herra antaa meille haasteen tänä aamuna. To love people from other churches. Rakastaa myöskin toisten kirkkojen jäseniä. Who do things a little different from us. Jotka tekevät asiat hiukan eri lailla kuin me. But in their hearts they love the Lord Jesus. Mutta sydämissään rakastavat Herraa Jeesusta. And that is the commandment to love them. Ja tämä on käsky rakastaa. And then to love your nation. Sitten rakastaa kansakuntaasi. To love the Marxist-Leninists. Rakastaa marxilais-leniniläisiä. To love even those who make fun of us. Rakastaa niitäkin, jotka pilkkaavat meitä. To love those who put us down. Rakastaa niitä, jotka aiheuttavat meille vahinkoa. Then the second great commandment this morning. Ja sitten toinen suuri käsky tänä aamuna. The commandment to holiness. On käsky pyhitykseen. He says, if you love me, obey my command. Hän sanoi, jos rakastatte minua, niin totelkaa käskyjäni. Be ye holy, for I am holy, says the Lord. Olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä, sanoo Herra. God cannot use an instrument that is not holy. Jumala ei voi käyttää sellaista välinettä, joka ei ole pyhä. This does not mean perfection. Tämä ei tarkoita täydellisyyttä. This means walking in the light. Vaan tämä tarkoittaa valkeudessa vaeltamista. This means having a transparent conscience. Tämä merkitsee sitä, että oma tunto on kuin läpivalaistu. Holiness is not perfection. Pyhyys ei ole täydellisyyttä. The Lord has made provision. Herra on järjestänyt avun. He would love to see us perfect. Hän haluaisi nähdä meidät täydellisinä. He knows we cannot be this side of heaven. Mutta hän tietää, että emme sitä voi olla tällä puolen taivaan. But the Lord says, be ye holy. Mutta hän sanoo silti, olkaa pyhät. And then the third commandment. Ja kolmas käsky. Is evangelism. Se on evankelioiminen. As the Father has sent me, niin kuin isä lähetti minut, so send I you. Niin minäkin lähetän teidät. And my dear brothers and sisters, ja rakkaat veljet ja sisaret, this is authority. Tämä on arvovalta. Authority comes from the presence of God. Arvovalta tulee Jumalan edestä. When we spend time in the presence of God, kun me vietämme aikaa Jumalan edessä, thinking the thoughts of God, ajatellen Jumalan ajatuksia, through the word of God, Jumalan sanan kautta, through the Holy Spirit, Pyhän Hengen kautta, on our knees in the presence of God, polvillamme Jumalan edessä. The Lord gives us thoughts. Herra antaa meille ajatuksia. He gives us ideas. Hän antaa meille ideoita. He gives us dreams. Hän antaa meille unelmia. Hän antaa näkyjä. Then you turn them into prayer. Sitten sinä muutat nämä rukoukseksi. To be sure that it really comes from the Lord. Ollaksesi varma, että se on todella Herralta. And you ask. Ja sinä pyydät. Wild as the request may seem. Niin villiltä kuin pyyntösi voi näyttää. Perhaps you shouldn't tell anybody else at Ehkäpä first. Sinun ei pitäisi ensin kertoakaan siitä toisille. Because they'll make fun of you. Sillä he nauravat sinulle. Or they may be a little cynical. Tai ovat kyynisiä. If I had told my friends, jos minä olisin kertonut ystäville, when I started out, kun minä aloitin, that my dream was, että minun unelmani oli to preach the gospel to millions, saanata evankeliumia miljoonille, to form a team, muodostaa oma tiimiryhmä, to evangelize presidents as well as peasants, evankelioida presidenttejä samalla tavalla kuin talonpoikia, to go over to Europe and preach the gospel, mennä Eurooppaan julistamaan evankeliumia, my friends would have laughed. Ystäväni olisivat nauraneet. I mean, after all, I was in a little church, loppujen lopuksi olin pienessä seurakunnassa, the son of a widow, ja lesken poika.
No money. Ei rahaa. It a separatist group. Tuollainen separatistinen ryhmä. And people would have said, you're crazy. Ihmiset olisivat sanoneet, että olet hullu. Not only are you crazy. Etkä ole vain hullu. You're proud. Olet ylpeä. What makes you think you should preach to millions? Mikä saa sinut kuvittelemaan, että sinä saanaisit miljoonille? And certain dreams that the Lord gives you. Ja jotkut unelmat, mitä Herra sinulle antaa. You shouldn't tell a soul at first. Niistä ei pidä kertoa kenellekään alkuun. Only when the Lord gives you freedom to tell, then begin to tell. Vain sitten, kun Herra antaa vapauden kertoa, sitten kerro. Don't hurry telling other people. Älä kiirehdä kertomaan toisille. Spend hours and hours with God. Vietä tuntikausia Jumalan edessä. Ask and ask and ask him. Pyydä ja ano häneltä. Then he will give you the authorization. Hän antaa sinulle arvovallan. To tell another friend. Kertoa myöskin ystävälle. Especially in prayer. Erityisesti rukouksessa. And as you pray about it, ja kun rukoilet asian tähden, the Holy Spirit transmits the vision to somebody else. Niin Pyhä Henki siirtää tämän näyn myöskin jonkun toisen sydämelle. And the vision begins to spread. Ja näin tämä näky alkaa levitä. And before you know it, others join you. Ja ennen kuin huomaatkaan, monet liittyvät sinuun. And that's what the Lord wants. Ja tätä juuri Herra tahtoo. And then the Lord opens the door. Sitten Herra avaa oven. Sometimes a little tiny door. Joskus ensin pienen oven. Somebody you meet. Jonkun, jonka kohtaat. An unexpected moment. Aivan odottamaton tilanne. The dreams you've been praying about. Unelmat, joita olet rukoillut. Suddenly the door opens. Yhtäkkiä ovi avautuu. And suddenly the Lord says, go. Yhtäkkiä Herra sanoo, mene. And you go. Ja sinä lähdet. And it doesn't seem like a big thing. Eikä se näytä ensin suurelta. But in your soul you know. Mutta sielussasi tiedät. This is of God. Tämä on Jumalalta. This is just the beginning. Tämä on vain alku. Greater things are gonna happen. Suurempia tulee tapahtumaan. And the excitement is unbearable. Ja silloin tuo innostus on aivan kestämätöntä. Sometimes there are setbacks. Joskus tulee takaiskuja. But always the Lord is leading on. Mutta aina Herra johtaa eteenpäin. So, to open up this morning. Siis avaukseksi tänä aamuna. First, ensiksi. Dream great dreams and plan great plans. Unelmoi suuria unelmia ja suunnittele suuria suunnitelmia. Secondly, toiseksi. Pray great prayers. Rukoile suuria rukouksia. Don't be puny in your prayers. Älä ole pienissä, ahtaissa puitteissa rukouksissasi. Yes. Thirdly. Ja kolmanneksi. Obey my great commands. Tottele suuria käskyjäni. And that's a complete package. Ja se on täydellinen pakkaus. There's be power in your life. Tämän kautta tulee elämäsi voima. Authority. Auktoriteetti. Joy. Ilo. Nobody knows what can happen. Ei kukaan arvaakaan, mitä voi tapahtua. Yhden ihmisen kautta. Or one woman. Tai miehen tai naisen kautta. Of whatever age. Minkä ikäinen tahansa. That's available to God. Joka on täysin Jumalan käytössä. This is my question as I close. Tämä on minun kysymykseni, kun päätän. Are you available? Oletko sinä käytettävissä? Are you available to God? Oletko Jumalan käytettävissä? Are you available to be used of God? Oletko käytettävissä Jumalan tarkoituksiin? Are you available to bless your nation? Oletko käytettävissä siunaukseksi kansallesi? Are you available to bless Finland? Oletko käytettävissä Suomelle siunaukseksi? Are you available to be used of God elsewhere? Ja oletko käytettävissä Jumalan siunaukseksi muualla? This is the first step. Tämä on ensimmäinen askel. Now Mr. Williams will come after the coffee break. Ja herra Williams tulee nyt sitten kahvitauon jälkeen. And teach us another aspect of ministry. Ja opettaa toisen toiminnan näkökulman. And then tomorrow and the next day and Saturday. Ja huomenna ja sitä seuraavana ja lauantaina. We'll take further steps. Me otamme seuraavia askeleita. On dreaming how to take the nation for Christ. Unelmoiden siitä, miten vallata kansa Kristukselle. Let us pray. Rukoilemme. Thank you, Lord Jesus. Kiitos, Herra Jeesus, for the vision you give us this morning, siitä näystä, minkä olet meille tänä aamuna antanut. Your challenge to our soul, olet antanut haasteen sielullemme, to dream great dreams, unelmoida suuria unelmia. Forgive us our smallness, anna meille anteeksi pienuutemme. Forgive us that we underestimate you. Anna anteeksi, että me aliarvioimme sinua. Teach us to pray great prayers, opeta meitä rukoilemaan suuria rukouksia and to be obedient, ja olemaan kuuliaiset. Bless the campaign now in Helsinki. Siunaa kokoussarjaa nyt Helsingissä. Help us to bring unbelievers to hear the gospel. Auta meitä tuomaan uskomattomia kuulemaan evankeliumia. And may many be converted. Ja saakoot monet tulla uskoon. May Christians be revived. Tulkoot kristityt uudelleen herätetyiksi. Touch us tonight. Kosketa meitä tänä iltana. Pour out your spirit upon us. Vuodata henkesi päällemme. To your glory. Sinun kunniaksesi. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen.